Tultiin tänne käymään rakentelemassa nyt se uusi ränni sille ejektorille nimenomaan, eli lyhyt ja levyä on päivän sana tänään. Ruvetaan leikkelemään nyt ensin tuosta levystä, otetaan Jannellekin naruskalle yksi ränni. Niin. Niistä tulee vähän niinku omistajansakin, että mulle pitkä ja ohut, Samulle tuosta lyhyttä ja paksua. Jep. Kun ne minun laajathan ei tarvitse tosiaan olla 15 ranttu maksimi. Tuohon on vissiin 15 tuo reuna. Levyjen leikkausta helpotti suunnattomasti Jannella oleva hieno leikkuri, mitä päästiin onneksi käyttämään. Käsityönä tämä olisi ollut aika hankala. Mahdoton pohtiminen meillä, että saadaan kaikki nämä rännin eri palaset tuohon levylle sopimaan. Tämä normaalisti on tehty ensin kädillä tämä jako, mutta nyt sovelletaan niin sanotusti, niin joudutaan vähän pohtimaan, että mikä on järkevin tapa tehdä. Tuossa nyt on tuo yhden rännin palat on jo. Ja tästä pitäisi tulla nyt sitten sille ejektorille ja sen heitto, ikään kuin heittolava, ei se nyt heittolava oikeasti ole, mutta se mihin sitten ruoppaustavara tulee ja sotkeutuu siellä. No, se osa kuitenkin. Rännin rakennusmateriaaliksi oli valittu vesivaneri hyvien aikaisempien käyttökokemusten perusteella. No niin, nyt meillä on näitä osia tässä valmiina. Tässä niin kuin näkyy, alkaa muodostumaan tämä pesulaatikko, tai miksi tämä sanoo. Tämä mihin varaa tulee ensimmäisenä. Ja tässä on sitten jo tämä 400 tai 2x200 ränni, oikeastaan se on. Ja tuo keskirima on tuossa sitten kanssa. Tästä tehdään poikkituet, muutama kappale. No, peittyyhän ne kuitenkin. Kullalla. Niin. No, ei noin pieniä kultaippusokkalla taisi mitään liikaa. Joo. Menee täydellisesti. Like a glove. No niin, mä näpertellyt on edennyt tähän vaiheeseen, että saatiin tämän nyt kokoon tämä ja Janne tuolla piettelee niin sanottua sekoitusboksia. Tuohan tulee vielä sitten tähän joku systeemi niin, että jollakin täällä tai jollain painetaan kumimatto, joka tulee tänne alas näin. Ja sitten tuolla kumimaton alla tapahtuu maagisia asioita. Tämähän on vähän vajaa 2 metriä vissiin, vaikka se taitaa lystasen 2 metriä näin koko koottuna. Miltä sä näette? Miten se olet toiminut tämä idea? No, ehkä se on se mitenkä sen sitten saa letkon tuonne laitettua kiinni, että mitenkä se työntää sitten tavara, mutta en minä ainakaan epäile, etteikö tämä nyt asiansa tulisi ajamaan. Joo. Aika paljon riippuu sitten, että se matto on varsin painava sitten, että se ei vaan täältä lennä kimpua tuosta ja täältä seinästä ja saman tien tuonne. Ja se pitää pysähtyä tähän. Ja toki tämä nyt on näin jyrkästi, että se loivennetaan sitten. No sillä on kuitenkin vielä jää tänne varaa, että voit laittaa vielä jonkun maton tähän, että saa siihenkin sitten vähän vastusta. Niin joo, totta, tähän sopii joku periaatteessa siihen voisi laittaa vaikka ritilänkin. Niin. Savia varten, savet hajoaa. Tähän sitten tulee tästä eteenpäin, niin tulee flextekkiä ainakin. Tai jotain, mikä ikinä, mitä siihen nyt haluakin laittaa. Ja tuonne ihan perälle tulee varmaan sitten ihan tava ruohoa tai jotain viimeiseksi pätkäksi sitten. Metallirihlaa ei tule. Mitä meillä meni tämän väkertämisen nyt aikaa? 6 tuntia. Joo, aika lailla. Ja tosiaan tämä syyhän tälle systeemille, että kun me en halua tehdä epästandardia 400 leveää mattoa, kun se ei käy sitten mihinkään muuhun. Tällä lailla se niin 2200 niin käy kaikki muihinkin ränneihin. Vaikka Jannelle ja Neruskalle tuohon rännien kanssa vielä rakentamatta tuossa ja voi samat matot heittää sinnekin. Joo. Tulee silleen kivasti standardia. Joo. Neruskasta puhella pitäisi mennä siellä kesällä alkaa touhuamaan. Kaivut jatkuu niin kuin ei mitään. No joo, siinä mihin viime syksynä
jäi, niin siitä jatkaa tekemään isompaa reikää. Ja syvemmälle. Syvemmälle, että sitä pääuomaa pääsis kaivamaan ja sitten katsoa miten muuta aikaa jää ja näin, niin sitten tietenkin tehdä koemonttuja muille haaroille, se olisi niinku tarkoitus, mutta se on vähän nyt vielä auki minkälainen tuo lopullinen rännikombinaatio, kun mullahan se edellinen Naruska Editionista siitä jää semmonen lyhkänen, että siihen voisi linkki ylhäällä. Siihen ehkä semmonen testi montturänni siitä ehkä tehdään. Joo. Mutta tämmönen ränni kuitenkin syntyi tästä tänään. Ei olisi onnistunut tietenkään ilman Janne apua. Että hyvä, että saadaan tämä ratkaistua tämä viime kesän ongelma nyt. Että saadaan toivon mukaan vähän pienempää tilaa se meidän pesulaitteisto siellä Karjalla menemään. Mä oon tuon ränni saanut tänne kotiin ja ruvetaan katsomaan noita mattohommia siihen sitten. Elikkä tähän tulee nyt tämmöstä Flextecin Cold Owl mattoa. Molemmat syrjät alustavasti täyteen, ainakin sille yritetään mennä. Ja mä nyt on jo, tässä tuli osa näistä mukana. Ja tosiaan niin Flextec kivasti sponsoroi mulle nämä matot. Ja mutta näistä matoista sitten myöhemmin lisää enemmän. Että kiitos vielä sinne Flextecille. Ja ajatus mulla nyt on semmonen, että mä teen 2 settiä identtistä, joista ensimmäiset on karkeampia, eli niinku kuvio hienonee tänne alaspäin mennessä. Ja ideahan siinä on tosiaan just se, että täältä kun vesi tulee, niin se on kaikkein nopeimmillaan. Ja se alkaa pikkuhiljaa hiastua tässä, niin sitä myötä kun kuvio hienonee, niin se vesi niin jatkaa mielellä mahdollisimman samalla nopeudella koko ajan. Rännin valmistustavasta johtuen rännissä oli, sanotaanko, tällaisia pieniä epätarkkuuksia sen leveyden suhteen, joten jokaista mattopalaa joutui hieman, sanotaanko, sovittelemaan, jotta se sopii paikalle. Mutta jo tässä vaiheessa huomasin, kuinka itse asiassa hieno systeemi tämä Cold Owl-systeemi on. Tällainen modulaarinen mattojärjestelmä on kyllä itse asiassa varsin nerokas. Voit laittaa sen periaatteessa minkälaiseen tahansa konfiguraatio ja jopa pienellä vaivalla keksiä itse siihen uusia pieniä palasia lisää. Siinä se nyt oli viritetty nuo matot tuonne ihan pirun tiukat. Tässä on semmonen homma, että tämä osa on pikkusen jotenkin, tai itse asiassa varmaan tuo reuna on pikkusen niin kuin mutkalla näin, niin vaikka nämä on saman levyisiä, niin tässä kohtaa on tosi tiukkaa. Se menee. No tuo nyt oli taas sitten tuommoinen niin kuin lähtiessä jo, että se oli vähän vajaa kappale. Valmistajahan sanoi, että nämä pysyy täällä varmasti paikallaan. Mä oivoisin, että lisään yhden tämmöisen profiilin, tätä samaa profiilia, mitä kuuluu ollakin näiden mattojen kanssa, niin tänne alkuun. Ja me saan tähän tarvittaessa kiinni vielä jotain muutakin, jos haluaa. Tähän alkuun nyt tulee sitten tämmöiset 2 kappaletta, se tämmöinen ilmassa jotenkin tää. Näitä pitää vielä vähän joku kantaa täällä. No se on tuo. No nyt se meni pois. Niin. Tähän alkuun tämmöiset isot läpät ja sitten pienenee. Ja toivon mukaan tämä nyt sitten pelaisi tuolla varastossa. On täällä boksi. Tähän tulee matto. Tai siis painomatto, ei niinkään mikä kultamatto. Estää vaan vesiä. Tähän pohjalle mietin, että ehkä jotain, mutta se saattaa olla vähän turhaa. Jos tulee jotain hyviä ideoita ja kommentteja tuohon mattojuttuun, niin ehdottomasti naputella tuonne alas niitä. Ja tosiaan iso kiitos sille Flextecille näistä Cold Owl matoista. Ja mutta niistä tulee sitten vähän lisää vielä myöhemmin tosiaan, että palataan niihin kyllä ihan varmasti. Mutta joo, tämmönen homma. Kesällä sitten pistetään härveli tosi testiin. Katsellaan.